Ottelun jokaisessa erässä toistui lähes sama kaava. Avausperiodilla taukalosta poistettiin kevyen iskujen lensivät nahistelun aloittaneet IFK:n Arttu Luttinen ja patapaitojen Atte Pelejä, mutta tappelujen osalta ei kahta ilman kolmatta sanonta toteutui. Tällä kertaa Hannu Henriksson muisti pelin rangaistuksilla isäntien Mikko Turussa ja vieraiden pitkissä. IFK toinen maali, maalitekijä 4, Kim Hirschowitz. IFK ylivoimaa jäljellä ja nyt on Karalahti hyvässä vetopaikassa, mutta työntää vielä takaisin Hauttoselle. Hauttonen oli uudelleen Karalahdelle, Karalahti pommittaa. Kiekko hakee nyt ykkösnyrkkiä sisään. Dion ampuu ruuhkaa läpi kiekko maaliin. Jonathan Dionin toinen maali näissä Saipa-otteluissa. Siinä oli trafiikkia sen verran, ettei se nähnyt kiekosta yhtään mitään. Ja kiekko aikansa Askon vastassa ja maalilla on sitten pelkoinen kontauskilpailu menossa. Saipa täysin lopuinen. Kiekko tulee. Petri yhdetään. Ja se torjuu. Slovakki-pakki Christian Kudros yritti herätellä joukkuettaan heti ensimmäisessä vaihdossa. Tämä iskujen vaihtoehto.